Ennen kuin mä oppuudin pokerin maailmaa, mulla ei oikeasti ollut hajukaan siitä, miten hyviä suomalaiset siinä ovat. Viimeiset 20 vuotta pokeripyramidin huiput on aina löytynyt joku suomalainen, kuten Sami Kellopuro, Ilari Sahamies, Patrik Antonius tai Jens Kyllönen. Ennen kaikkea suomalaiset ovat hallinneet netin käteispelejä, joissa jopa $1,000,000 vaihtavat omistajaa. Käteispelit ovat vaatimin pokerin muoto, vaikka ne saavatkin vähemmän palstatilaa kuin turnaukset. Suomalaisten erikoisala on etenkin Pot Limit Omaha, joka on vähän kuin Texas Hold'emia, mutta 4 kortilla. Omaha käteispeleissä viime vuosien mahdollisesti jopa suurin voittaja maailmassa on ollut Eelis Pärssinen. Eelis on rouhinut varovaisestikin arvioituna 1,000,000 euroa. Ensimmäiset muistot Eeliksestä on itse selkeä jo Helsingin kasinolla 5-5 teksupöydästä. Muistan semmoinen fruittari, kenellä oli letti vähän värjätty ja Ed Hardy oli kovassa suosiossa, eli sen mä muistan sieltä teksuringeistä. Varmaan lahjakkain Omaha pelaaja, ainakin nykyään ei oikeastaan ollut jo pidemmän aikaa, varmaan Eelis Pärssinen. Sillä on tosi ammattimainen asenne, se pelaa tosi paljon. Sillä voi olla, että on niinku eniten jakoja Omahassa sisällä kaikista haisteiksi ammattilaisista. Nämä Ed Hardy-ajat kasinolta, niin se istui aamustiltaan siellä 5-5 ringissä ja sitten kun alettiin pelaa nettipokeria, niin se pelasi niin jäätävän pitkiä sessioita ja 24 pöytää, että ne käsimäärät on varmasti semmosia, mihin ei kukaan muu suomalainen pystynyt. Played a fair bit of 6-max with E27. And just a little bit of heads up in nothing really stood out to me, which is usually a good thing. Nothing really stood out to me about his play style. I thought that he, compared to, I guess, the, you know, Finnish players of the past, was a lot more solid. He didn't feel like he was putting a lot of pressure on me. Didn't feel like a high pressure kind of player, but I also didn't catch him making mistakes, didn't catch him slipping up. Yksi, mikä tulee mieleen niin kuin Eeliksen vahvuuksina, on varmasti se, että se pystyy sitä A-peliä pelaamaan niin kuin huomattavasti isomman prosentin ajasta kuin keskivertopelaaja. Eeliksen on pakko olla lahjakas sillä tapaa, että se osaa käsitellä informaatiota tietoisesti ja varmasti myös alitajuisesti paljon paremmin kuin muut. Mä uskon, että mulla on tosi hyvä intuitio sen takia, että kun mä elämäni aikaan pelannut sanotaan 15-20 miljoonaa jakoa, tietynlaiset spotit on tullut pelattua niin monta kertaa läpi pitkässä juoksussa, niin mä uskon, että siitä on ollut tosi suuri apu. Mulla tähän asti sen uran siistein kokemus on helposti ollut toi viime vuoden VSOP, missä päästiin sitten tossa 5 000 half and halfissa, eli missä pelattiin puolet Texasia, puolet Omahaa, niin samaa finaalipöytään. Siinä oli tosiaan minä, Joni, Eelis ja Niklas Åsted. Me oltiin kaikki päästy toiselle päivälle ja silloin mukana oli vielä noin 100 pelaajaa. Ennen tätä päivää me oltiin kaikki käyty yhdessä vielä syömässä aamiaista, höpötetty, kuinka hauskaa olisikaan, että jos me kaikki päästäis finaalipöytään. Kun turnauksessa oli joku muutama pöytä enää jäljellä, niin mä muistan saaneeni niin tuohon meidän Vegas-chattiin viestin, että Eelikseltä, että out. Ja sitten mä katsoin, että okei, että, no, että tuolla se vielä istuu, mutta en tiedä mikä homma. Ja jossain vaiheessa kävi ilmi, että Eelis ei ihan vielä ollutkaan ulkona, vaan siinä oli jäänyt yksi blindi. Seuraavan kerran mä näin Eeliksen, kun mut siirrettiin samaan pöytään. Eeliksellä oli tässä vaiheessa vähän enemmän blindeja, olisiko siinä ollut 12 blindia. Yhtäkkiä mies, joka oli ulkona, olikin koko turnauksen chip leaderi. Finaali oli aika mielenkiintoinen, että siinä oli tosi lyhyet stackit ja tosi paljon vaihteli tilanteet. Ja jos mä saisin valita mun finaalipöydän, niin mä voin sanoa, että Jouhkimainen, Pärssinen eikä Niklas Åsted, kukaan niistä ei olisi siinä mun finaalipöydässä. Heti pudottuani niin mä tilasin yhden oluen. Sen jälkeen mä en itse asiassa lopettanut niiden olujen tilaamista ollenkaan. Et se on huomattavasti miellyttävämpää olla siinä reilillä täysin paineettomassa tilanteessa, kun kaverit pelaa. Siinä vaiheessa, kun itse tippui 5, niin ei jäänyt kyllä yhtään harmittelemaan sitä putoamista. Et taisin tilata siihen heti juomaan ja mennä siihen reilille. Sitten kannustaa Eelistä siinä nelikätisessä ja siinä oli kyllä sykkeet aika korkealla koko Suomi-jengillä. Ja toivottiin, että toivottavasti ranneke sieltä tulee. Kun huppi alkoi, niin minä ja Joni molemmat oltiin aika varmoja, että Eelis sen voittaa. Ei Eelis ole hirveän montaa tuollaista tilannetta. Mä olin siinä ollut kädessä hyvin luottavaisin mieli, että kyllä tuo ranneke Suomeen tulee. Sitten kun se viimeinen heads-upin jako ratkesi ja Eelis voitti rannekkeen, niin kyllä muistaa, että oli niinku nousi karvat pystyyn ja oli niinku, sai itkuu pidätellä, että oli se niin makea juttu.
Mä oon tuntenut Eeliksen 5 vuotta, mutta silti mulla on jäänyt vähän mysteeriksi, että miksi just Eelis on pärjännyt niin uskomattoman hyvin. Joten lähdetään tapaamaan nyt kaveria ja katsotaan saadaanko me tähän kysymykseen vastaus. Patiolla. Joo, hyvä keli. Silloin kun sä voitit sun VSOP-rannekeen jokaisen pokeripelaajan unelman, niin miltä se oikein tuntui? Miltä se tuntui? Se oli aika outo fiilis, kun se tosiaan se meidän finaalipöytä, niin siinä oli Samuli Sipilä, Joni Jouhkimainen, sit mun hyvä kaveri Niklas Åsted. Me pelattiin kaikki samassa finaalipöydässä. Mulla ei ollut sellainen tunne kertaakaan, että mä pelaan VSOP-finaalipöytää, vaan se oli niin absurdi tilanne. Mä en niin kertaakaan käytännössä ajatellut sitä, että okei, tässä oikeasti pelataan rannekkeesta. Ja se meni aika nopeasti se tilanne ja vasta ehkä sanotaan seuraava päivä hiffasi, että okei, että tämä oli aika iso juttu, että voitti tonne. Se, itessään se hetki siinä, niin se ei ollut niin sellainen mitenkään erikoinen, voisi sanoa. Okei, sä olit vähän niin kuin kotipeleillä siellä. No vähän niin kuin joo, niin kuin voisi sanoa. No mut hyvä, että realisoitu myöhemmin sitten. Kyllä, kyllä. Upea saavutus. Millainen suhde sulla on tuohon bracelettiin, että onko sä ollut semmoinen unelma? No mä voisin ehkä sanoa, että se on ollut aina unelma, kun tosiaan mä oon ollut enemmän semmoinen käteispelikaveri, että pelannut enemmän niin kuin käteispeliä ja koittanut sieltä hakea sitä saavutuksia, mutta nyt sanotaan, että kun käteispeleissä on ehkä tullut se vastaan, että sieltä on saanut sen, mitä on tavoitellut, niin sanotaan viimeiset vuodet, niin on ehkä alkanut arvostaa enemmän näitä rannekkeita ja turnausvoittoja. Ja siinä hetkessä, kun se voitti, niin arvosti sitä itsessään ranneketta, kun sitä sen mukana tuomaan rahasummaa, mikä tuntuu oudolta, mutta niin se vaan oli, että kun on niin kilpailullinen, kyllä ne pokaalit merkitsee. No, parikymmäisen lähti räppihommat tosi isoilleen ja tuli kuuluisuutta, rahaa nyt ei niinkään, mutta tuntuu, että ehkä silloin hetkiksi ainakin itsellä nousi vähän kusi hattuun, mutta onneksi sitten sieltä tultiin myös hyvin nopeasti alas, että ei tälkellä varaus tarjalla liikoja, mutta onko sinulla sellainen fiilis, kun säkin olet nuoresta asti menestynyt, että niin kuin sellainen rahan menestys olisi muuttanut sinua? En näkisi, että mä oon muuttunut ihmisenä. Tietenkin se, että miten mun elämä on muokkaantunut sen mukana, kun on mahdollisuus tehdä erilaisia asioita ja raha ei ole ollut, jos voi sanoa, este sille, että on niin kuin pystynyt reissailemaan ja muuta. Että se on muokannut mun elämää, mutta ihmisenä mä en koe silti, että mä oon hirveästi muokkaantunut sen mukana. Ehkä mulla on ehkä päinvastoin, että mulla on jotenkin se, että kun sitä rahaa on tullut, niin se on jotenkin ollut vähän sellainen kiusallinen aihe, että mä en hirveän mielellään ole puhunut siitä. Ja ekoina vuosi mun on tosi vaikea kertoa kellekään, että mä pelaan pokeria tai että mä voitan siitä. Että niin kuin, mä oon ehkä mieluummin pysytellyt siellä niin kuin vähän kauempana, että vasta niin kuin nyt ehkä alkanut, sanotaan viimeisen 3-4 vuoden aikana, niin uskaltaa vähän puhua siitä, että okei, että on niin kuin mennyt ihan hyvin ja tolleen. Että jossain vaiheessa oli mulle tosi vaikeaa. Mä ymmärrän tämän, mutta on myös ihan hyvä asenne, että kyllä mun mielestä jos jossain menestyy ja näin, niin et vähän epätyypilliseen suomalaiseen tapaan, niin kyllä siitä saa puhua ja niin. Kyllä musta sen saa jopa näyttää. Niin. Ensi kosketus pokeriin mulla, niin se varmaan juontaa juurensa noihin lukion loppuaikoihin, kun alettiin telkkarissa näyttää noita VPT-jaksoja silloin, kun Pate ja muut pelasivat isoista rahoista siellä ja ne summat, mistä pelattiin, oli niin utopistisia, kun itselle ei oikein niin kuin hyvä, että muutama kymppi oli rahaa ja siellä pelattiin miljoonista, niin jotenkin alko kiinnostus herää sitä lajia kohtaan ja viikonloppuisin mentiin jonkun luo kattoo niitä turnauksia ja koettiin opiskella sääntöjä ja järkättiin itse omia pikkupelejä ja silloin ilman rahaa tietenkin pelattiin tai ehkä saatiin jollain penneillä pelata, mutta sieltä se varmaan niin kuin juontaa juurensa ensikosketukset tosiaan. Kun oli tosiaan ne säännöt oppinut, niin löysin nettipokerin. Silloin pyöri hirveästi eri sivustoilla, pyöri tällaisia free roll-turnauksia, mihin teit vaan tilin omilla nimilläsi, niin pääsit ilmaiseksi osallistumaan ja niissä oli voitoista, ehkä puhutaan joistain kympeistä. Ja oli paperille kirjoitettu eri sivustojen näitä free rollia aikatauluja ja ne oli tarkkaan mietitty aina, että miten sitten illan tämä turnausohjelma meni. Ja onnistui jonkun sellaisen voittaa parin viikon jälkeen, millä mä sain ehkä semmoinen parinkymmenen euron pelikassa. Ja sillä sitten lähdettiin pienimpiä mahdollisia pelejä, mitähän ne olisi mahtunut olla 1-2 senttiä blindit. Ja sitä lähdettiin sitten pikkuhiljaa kasvattaa. Ja mä muistan, että se oli upeita aikoja kyllä. Et
se raha tuntui tosiaan tosi isolta silloin ja ihan periaatteessa samanlainen fiilis oli silloin pelata kuin nykyäänkin. No samaan aikaan, kun mä pelailin niitä pieniä free-rolleja ja pienimpien panostasojen no limit-pöytiin, niin mun kaveri oli onnistunut raivaamaan jo tietänsä no limitissa suhteellisen korkeille tasoille. Mä muistan, kun se osti sellaisen, olisiko se ollut 40 000 euron Mazda RX-8-auto. Ja en mä voi sanoa, että mä olin kateellinen, mä olin hirveän onnellinen sen puolesta, mutta se toimi niin älyttömän motivaattorin siihen, että mä ymmärsin, että tällä hommalla oikeasti voi tehdä isojakin rahoja ja tällä voi oikeasti niin kuin saavuttaa jotain konkreettista, että ei pelkästään niitä numeroita tai pelimerkkejä siellä näytöllä. Niin täytyy sanoa, että se on ollut kyllä yksi isoimmista niin kuin motivaation lähteistä ja motivaattoreista, että kaveri pystyi niin, kuin niin nopeasti pääsemään niin pitkälle. Silloin lukion loppuvaiheessa pokeri alkoi ottaa jo niin suurta roolia omassa elämässä, että oppitunnit meni käytännössä siinä, että luki pelkästään pokerikirjallisuutta. Ja mä muistan, että muutama kirja, mitkä on jäänyt omaan mieleen, niin oli Gus Hansen ja Dan Harringtonin turnauskirjat, mistä oppi silloin hirveästi pelistä. Ja ne kirjat tosiaan antoi hyvän perusteen Holdemiin ja siitä oli hyvä lähteä rakentamaan sitten hommaa eteenpäin. Sitten kun lukio loppui, niin mulla ei ollut sellaisia selkeitä säveliä, mitä mä haluaisin elämässä tehdä. Mä olin hetken aikaa vuoden verran varastotöissä ja sivuhommana pelasin pokeria siinä. Mä olin saanut pelikassan kasvatettua sen verran isoksi jo, että mä pystyin pelaamaan 1-2 tasoilla, jolloin sieltä tuleva raha alkoi olla jo isompaa kuin mitä mä sain varastotöistä, jolloin musta tuntui, että oli ehkä fiksumpaa alkaa lopettaa varastotöitä ja jatkaa koko päiväisenä pokeriammattilaisena. Siihen aikaan sivustot järjesti sellaisia rake racejä, mikä tarkoitti, että ne palkitsi sivustolla eniten pelaavia pelaajia. Ja kun mä pystyin pelaamaan niin paljon samoja pöytiä samaan aikaan, niin lähes poikkeuksetta mä pystyin voittamaan ne rake racet, jolloin pelkästään tekemällä +/-0 tulosta pystyi tekemään hirveän isoja tuloksia kuukaudessa. Ja se loi itselle sellaista tietynlaista turvaa, että vaikka saattoi pelit mennä välillä huonosti, mutta sieltä rake raceista tulleet voitot nosti kuukaudet helposti voitolle. Ja se motivoi silloin pelaamaan tosi paljon. Sitten kun mä olin päässyt tasoille 10, 20, 25, 50, niin huomasin, että Texas alkoi olla hirveän kova kilpailu. Ne parhaat pelaajat oli todella hyviä ja oltiin pikkuhiljaa siirrytty sellaiseen niin kuin GTO-maailmaan. Ei tietenkään samalla miten se nykyään on, mutta niin kuin alettiin puhua rangeista sun muista. Ja huomasin, että kun itse ei ollut tehnyt kuitenkaan älyttömästi niiden rake-racien ohella mitään töitä oman pelin eteen niin paljon, mitä olisi tarvinnut, että niillä tasoilla olisi pystynyt tekemään hyvää rahaa, niin mä aloin miettiä, että tarvii alkaa opiskelemaan tätä peliä tosissaan tai sitten alkaa miettiä toisia juttuja. Silloin kun mä mietin, että alas mä opiskelemaan Texua tosissaan ja koitan pärjätä niillä kovimmilla panostasoilla vai mitä mä haluan tehdä, niin mulla oli kuitenkin takaraivos aina ollut sellainen, että mä haluaisin kouluttaa itteni johonkin NS-oikeeseen ammattiin ja se, ihan vaan sen takia, että jos ei pokeri olekaan mua varten tai pokeri kielletään, kaikki oli kuitenkin silloin oli ollut Black Friday ja kuitenkin koko tämä pokeri on ollut pikkusen epävarmaa aina lainsäädännön ja muiden takia. Niin mulla oli ollut aina haave, että mä olisin halunnut olla liikennelentäjä ja pokeri oli mahdollistanut mulle sen, että mulla oli varaa maksaa se. Se on kuitenkin kallis koulutus, niin pystyin sitten hakemaan siihen liikennelentäjäkoulutukseen ja se tuntui hyvältä vaihtoehdolta ja siinä sivussa mä kuitenkin pystyin koko aika pelaamaan pokeriin, ei pois sulkenut toisiinsa. Ne vuodet siellä lentäjäkoulussa, ne oli kyllä elämäni yksi hulluimpia pokerin saralta ja varmaan ylipäätänsäkin. Koulupäivät saattoi alkaa 7-8 aikaa aamulla, ne kesti sinne 4 asti. Sen jälkeen menin kotiin, pelasin 10-12 tuntia pokeria, koska mulla oli silloin tarkoituksen pelaa siinä vuonna, kun mä aloitin sen koulun, niin Supernova Elite Poker Stars, mikä vaatii ihan järjettömiä pelitunteja. No arki käytännössä koostui pelkästään siitä, että mä olin joko koulun penkillä tai pelaamassa pokeria tai samaan aikaan kumpaakin. Et sunnuntai on aina sellainen päivä, milloin internetissä pyörii isoimmat pokeriturnaukset ja mä oon aina tykännyt hirveästi turnauksista myös, niin pelasin käytännössä joka viikonloppu aina sunnuntaisin ne pokeriturnaukset netissä ja ne tosiaan kestää, jos ne sujuu hyvin, niin 7-8 asti aamulla, mutta sitten seuraavan päivähän mulla oli maanantaina aina kouluun. Tosiaan sen parin vuoden aikana niin ei tullut nukuttua kuin 6 päivänä viikossa. Et se oli hurjaa aikaa. Et mulla oli hirveän tärkeää, että sai 8-9 tuntia nukuttua, mutta sitten kun ei ollut mahdollisuutta siihen, niin huomasin, että pärjää pienemmälläkin. Ja se on ehkä sitten niinku omalla tavallaan ollut voimavara nykyäänkin, että kun on pienet lapset, niin
ei tarvii välttämättä joka päivä nukkua sitä 8-9 tuntia, että selvii väli pienemmilläkin. Huomasin, että suomalaiset pärjäsivät todella hyvin Omahassa ja aloin enemmän kiinnostua siitä. Ja siitä ehkä se semmoinen luonnollinen siirtymä sitten Texusta Omahaa pikkuhiljaa alkoi. Että suomalaisten jalanjäljissä siirtyi sinne. Niin. Selkeät sudenkuopat oli se, että tuli pelattua liian löysää. Kaikki kädet näytti vähän paremmalle, mitä ne oikeasti oli. Ja no nämä perus Texas-pelaajan ongelmat, mutta sitten kun oli kuitenkin suomalaisia tosi menestyneitä hyviä kavereita, ketkä jeesas siinä, niin silloin ei tosiaan hirveästi oppimateriaalia ollut, mistä olisi pystynyt opiskella toisin kuin No Limitissä. Niin kavereiden avulla oikeastaan pikkuhiljaa sitten alkoi tulla paremmaksi ja paremmaksi. Kaikki pelasi Omahaa, niin me ei välttämättä ehkä niinku opiskeltu yhdessä sitä peliä, mutta jokainen teki sitä omaa hommaansa, mutta se ehkä se paras juttu siinä oli, että me oli koko ajan niinku 3-4 eri näkökohtaa niinku käsihistorioihin, mistä sitten niinku pystyi ottaa omiin peleihin niinku vaikutteita. Lentokoulusta valmistuttuun, niin mulla oli sen parin vuoden aikana pelit mennyt sen verran hyvin, että mä olin kehittynyt Omahassa tosi paljon omasta mielestä ja tulokset oli seurannut sitten perässä ja piti tehdä semmoisia päätöksiä, että haluuks nyt antaa niin sanotusti ihan kaikkensa sille pelille vai haluuks koittaa hakea lentoduuneihin ja mulle se oli siinä vaiheessa tosi selkeä juttu, että kyllä mä mieluummin annan kaikkeni tälle pelille ja katsotaan mihin se riittää. Että oli saanut sen verran rahaa ja sukan varten, että ei tarvinnut niin kuin tuloksista silleen välittää. Et ennen mä ajattelin silleen, että kunhan pelaa vaan mahdollisimman paljon, niin se raha tulee luokse, mutta nyt oli selkeä semmoinen niin kuin kilpailullisuus herännyt itsessä ja mä halusin niin tulla maailman parhaaksi. Joni ja Samulin kanssa me sitten päätettiin, että helpoin tapa ehkä kehittää omaa peliä on se, että puhutaan käsistä tosi paljon yhdessä, keskustellaan niistä ja siihen tarkoitukseen me vuokrattiin sitten tällainen yhteinen toimisto, jossa tuli hirveästi vietettyä aikaa. Et se oli ehkä niin kuin näin jälkikäteen mietittynä yksi parhaista teoista, mitä pystyttiin silloin tekemään. Et jos vertaa siihen, että jokainen pelaa yksin kotoa ja lähetellään vähän viestejä, niin se ei aja ikinä sama asia kuin se, että voidaan samassa tilassa olla. Ja saatiin tosi hyvä porukka kasaan silloin aikaisessa vaiheessa ja suurin osa meistä pelasi just jotain näitä 50-20 pelejä ja saatiin jaettua näkemyksiä. Ja silloin näihin aikoihin laitettiin myös tämä grinditoimisto pystyyn ja jätkien kanssa porukalla tavallaan niin kuin puskettiin toisiamme eteenpäin. Ja sanotaan, normaali työpäivä oli sellainen, että mentiin ehkä 3-4 aikaa lounaan jälkeen mentiin toimistolle ja sitten käytiin mielenkiintoisia käsiä edellisiltä päivit läpi ja se, että kun on kolme pelaajaa, ketkä näkee pelin eri tavalla, niin siinä saa aina kolme lähestymistapaa tietynlaisiin spotteihin. Ja mitä olisi voinut tehdä paremmin ja miksi olisi tehnyt näin ja noin, niin se on ylivoimaisesti isoin apu, mitä mulla on ollut mun pokeriuralla. Ei jumiudu siihen omaan ajatusmaailmaan, vaan pystyy kuuntelemaan, mitä muutkin ajattelee ja se antaa hirveästi eri näkökulmia sit peliin. Se, mitä mä oon huomannut erityisesti, mitä mä useimmien keskusteluissa teen, että mä lähden tahallaan hakemaan sitä toista näkökulmaa sille kädelle, vaan sen takia, että sitten ne kundit joutuu perustelemaan mulle, että okei, että tämän takia tämä on oikein. Sitten me saadaan jotain konkreettista kuin muutakin kuin vaan se, että me ollaan siellä ja hyväillään toistamme mielipiteitä jostain syystä. Silloin kun me aloitettiin tämä meidän projekti Joni ja Samulin kanssa, niin tasot mitä me pelattiin ja mitä mä pelasin oli varmaan 10-20-25-50 Omaha. Silloin pyöri Zoomia PokerStarsilla ja ne oli pelit mitä me pelattiin tosi paljon. Ja vuosi pari eteenpäin niin huomasi, että yhtäkkiä onkin niin kuin tasot noussut silleen, että pelaa internetin isoimpia pelejä. Et oli, sanotaan, että 25-50kin oli jo alkoi tuntua tosi pienet, mikä kuulostaa hurjalta. Et tulokset oli ollut vaan niin hyviä ja winrateit niissä peleissä oli ollut niin hyviä, että oli pystynyt nostaa isoimpiin tasoihin asti. Ja jos pitäisi sanoa, että mikä erottaa sellaisen NS-normaali high-stakes-pelaajan ihan siitä top high-stakes-pelaajista. On tosi hyviä lahjakkaita solverin käyttäjiä, ketkä osaa matemaattisesti sanoa joka spotissa, mitä pitäisi tehdä, mitä saisi siinä käyttää. Intuitio ylipäätään siihen, miten niin kuin fieldi pelaa tietynlaisia spotteja. Sitten kun sen intuition pystyy tavallaan yhdistämään, mitä solveri tekee, niin se on aika niin kuin tappava kombo. Mun suurimmat voitetut potit tai voittopäivät on ollut
pikkusen vajaa 1 000 000 euroa ja suurin häviöpäivä on ollut ehkä vähän vähemmän, noin 500 000 euroa ehkä. Klassinen pokeriviisaushan on, että rahasta pitäisi ajatella, että se on vain numeroita näytellä tai pelimerkkejä pelipöydässä, mutta mulle se on ollut ihan toisin. Jos mä voitan jotain, niin mä haluan, että se tuntuu joltain. Ja jos mä ajattelen ne summat pelkästään pelimerkkeinä tai numeroin näytöllä, niin eihän se tunnu silloin miltään. Mä oon kuullut, että moni pokerin pelaaja, kun ne voittaa, niin ne ei tunnu miltään. Mutta kyllä se, mulla se on aina tuntunut, että se varmaan juontaa juurensa tosi paljon, kun mä oon tosi kilpailuhenkinen ihminen. Niin... Elis on ehdottomasti yksi kilpailuhenkisimmistä ihmisistä, jonka mä tiedän. Ja välillä se näyttäytyy tosi mielenkiintoisesti. Meillä oli tapa, että turnaustauolla tai pelien jälkeen me saatettiin pelaa siellä toimiston sisällä 1-1, mikä on siis pallolla pelattava tällainen peruspeli. Mä muistan, että yhden näiden 1-1 jälkeen Eelis häviää hupin eräälle toiselle meidän toimiston pelaajista. Ja se tilttaa niin pahasti, että se katoaa kaikki kontrolli täysin. Ainoa mitä se näkee siinä vaiheessa, koska pallo on liian kaukana jo tässä vaiheessa, että se ei voi enää potkasta sitä täysin, on vieräinen jukkapalmu. Ja se menee sen jukkapalmun luokse, nostaa sen, kävelee sen jukkapalmun kanssa täysin tietämättä, että mitä tapahtuu, laskee sen kulman taakse ja sen jälkeen se tulee takaisin siihen näin. Ihan niin kuin täysin tiedottomassa tilassa käytännössä. Jos mä häviin, niin silloin se on ihan ok, että mua harmittaa ja mä joudun taistella sen mua itseeni vastaan, että mä pystyn hallita itteni. Ja silloin kun mä voitan, niin mä haluan, että se tuntuu hyvältä. Ja se isoin häviöpäivä, niin sen mä muistan kyllä ikuisesti, koska se oli, mä pelasin heads-upia sellaista mun mielestä mua tosi paljon huonompaa pelaajaa vastaan. Ja mä oon vaan niin pystynyt voittamaan potin pottia siltä. Ja sitten jälkikäteen heads-up on myös semmoinen, mikä menee vähän henkilökohtaiseksi. Ja kun sä oot hävinnyt yhdelle pelaajalle pelkästään niin suuren summan rahaa, niin sitten jälkikäteen alkaa miettiä, että oliko se sittenkin mua parempi tai teiks mä jotain väärin. Se oli kyllä kova paikka, että siinä meni hetki toipua. Et ihan seuraavan päivän ei kyllä pystynyt jatkaa pelejä, mutta se on ollut itselle kaikkein vaikeaa, että on pystynyt hallita tavallaan ne tunteet silloin, kun on tappiojakso meneillään. Mutta sitten taas, että kyllä mä oon aina nauttinut niistä voitoista. Sellaisia suoranaisia tavoitteita mulla ei pokerissa enää moneen vuoteen ole ollut. Et siinä vaiheessa, kun pääsi käteispeleissä niille isoimmille tasoille ja pystyi pärjäämään siellä, niin se oli ehkä se niinku viimeinen etappi siellä, mihin oli pyrkinyt. Ja ehkä se nyt nykyään on, että on alkanut noita turnauksia silleen, että haluaisi ehkä sieltä vielä saada jonkunlaista menestystä. Että tavallaan kilpailu vietti edelleen elää, mutta se elää ehkä enemmän sinne päin. Että käteispelit ei ole enää se, että missä haluaa välttämättä miakkailla ja kamppailla parhaita vastaan. Että ehkä toi niinku itsensä haastaminen noissa turnauksissa on nykyään se juttu, mikä kiehtoo. Siinä vaiheessa, kun pokeri siirtyy pois, mä ehkä voisin nähdä itteni jollain tavalla niinku tuo sijoitusmaailmassa, opiskella sitä alaa ehkä, mutta en nyt koulun penkille en ole niin kuin Jenssi menossa, mutta kyllä mä uskon, että sieltä löytyy tietynlaisia haasteita. Ja tietenkin kun on perhe tässä näin, niin on kiva olla lasten kanssa, nähdä kun ne kasvaa, mahdollisimman paljon olla läsnä siinä mukana. Pokeri on antanut mulle vuosien varrella lukemattoman määrän kokemuksia, upeita reissuja, tosi paljon todella hyviä ystäviä. Pokeri opettaa käsittele tunteita, tappion tunteita, voittamisen tunteita, sä joudut hillitä itteensä, kaikkea maa ja taivaan väliltä, niin kuin, miten se on muokannut nykyhetkeä, että pystyy elämään sellaista elämää oikeastaan kuin itse haluaa ja on saanut tavallaan sen taloudellisen paineen ja rasitteen pois. Jälkikäteen mietittynä kiitän itteeni siitä, että jakso silloin tehdä sen työn ja jakso istua pitkiä tunteja pöydässä ja välillä se on ollut nellillekin mun vaimolle aika rankkaa, kun miestä ei näy moneen päivään, kun istuu vaan tietokoneella, mutta kyllä tämä on kaikki ollut sen arvosta. Yksi mulle ehkä tärkeimmistä muistoista tulee täältä toimistolta ihan 3-4 vuoden takaa vaan. Ja mulla oli mun uran pisin downswing menossa. Mä olin muutama sata binialle EV:n. Vähän voivotteli, että elämä on hirveetä, elämä on tuskaa, bla bla bla. Mikä on aika normaalia downswingissa. Eelis totesi mulle vaan, että istuta persepenkkiin ja pelaa.
Eeliksestä tällainen tarina, että me oltiin meidän täältä yhden toimistolaisen kesämökillä pelaamassa vähän pokeria ja nautittiin sitten asian kuuluvat virvokkeet. Muut oli mennyt jo nukkumaan ja kello alkoi olemaan aika paljon. Ja tässä vaiheessa minä ja Eelis sitten päätettiin, että me otetaan toisistamme mittaa ystävällisen heads-upin muodossa. Lopputuloksen mä muistan, joka oli mulle katastrofaalinen. Mutta vielä paremmin muistan sen tavan, että me herättiin pienestä mökistä. Mä oon Eeliksen lusikassa ja se kuiskuttaa mun korvaan. Sun ei tarvi maksaa heti. Ja mä en voi kertoa, kuinka katastrofaalinen se krapula oli.